Moi! Mä oon täällä mun kavereitten kanssa juhlimassa kokoomuksen vaalivoittoa. Ja tosiaan saatiin hieno voitto, mutta vakavasti. Toi ministeri Ohisalo sanoi tästä miekkarista näin. Mielenosoittajat vastaavat itse käyttämistään keinoista. Poliisin tehtävä on turvata ihmisten perustuslainen oikeus osoittaa mieltä. No, on se hyvä, ettei ne valinnut keinoksi sitä, ne roikkuisi tuolta eduskunnan pylväistä, niin kuin aikanaan Greenpeace. Koska Ohisalon mukaan sit varmaan poliisin tehtävä olisi hoitaa niille, jotta ne voi turvata perustuslaisia oikeuksia, niin hoitaa niille ruokaa ja juomaa, vaikkapa nyt helikopterista tai sitten nosturilla. Varsinaisesti mun piti kyllä puhua näistä kunnallisvaaleista. Kokoomus sai huikean voiton. Me noustiin suurimmaksi esimerkiksi Tampereella, Vantaalla, Lopella, Riihimäellä, Keravalla, Kouvolassa, Lappeenrannassa, Nokialla, Tuusulassa ja niin edelleen ja niin edelleen. Miksi me voitettiin? No mä itse uskon, että tämä meidän perusviesti, että ei voi jatkuvasti vaan jakaa rahaa erilaisiin hyviin tarkoituksiin lisää ja lisää ja ottaa sitten velkaa tai kiristää veroja. Että tämä tie ei ole mahdollinen, vaan siinä tulee seinä vastaan. Niin mä uskon, että tämä meidän viesti, että pitää myös leipoa sitä kakkua lisää, jotta sitä voidaan lisää jakaa. Että tämä meni läpi. Ihmiset ymmärtää, että loputtomasti ei voida kiristää veroja tai velkaantua. Ja tämä sitten johti siihen, että tämä kun me korostitte, että työnteon ja yrittäjyyden kautta ja luomalla niille edellytyksiä työnteolle ja yrittäjyydelle, niin sillä tavoin sitä kakkua kasvataan, että voidaan lisää jakaa. Tämä viesti meni läpi. Ja nyt pitää sanoa, että kun moitittiin Petteri Orpoa, muuten terveisiä ja pikaista paranemista Petterille, kun sanottiin, että joo, että kokoomus puhuu taloudesta, vaikka ei se kuulu kunnallisvaaleihin. No totta ihmeessä se kuuluu. Valtion talous ja kuntien talous, ne molemmat kuuluu kuntavaaleihin, koska valtio tietysti valtionosuuksien kautta ja muutenkin erittäin paljon vaikuttaa kuntien talouteen. No sen lisäksi pitää sanoa, nämä nyt vähän häiritsee BenTVtä, mutta ei välitä siitä. Sen lisäksi pitää sanoa, hienoa, että BenTV kiinnostaa heitä, niin sen lisäksi pitää sanoa, että vihreäthän otti oikein kunnolla turpiinsa näissä vaaleissa. Siis vaikka Kepu menetti prosenttiyksiköissä enemmän, niin vihreät menetti sekä viime kunnallisvaaleihin että viime eduskuntavaaleihin verrattuna. Ne oli näiden vaalien suurin häviäjä ja nyt se on pikkuhiljaa Maria Ohisalollekin selvinnyt. Ensin se väitti, että joo, ei tässä mitään, että me saatiin kuitenkin enemmän ja kuin 8 vuotta sitten. No miksi vihreät hävisi? No sitä ne miettii. Mutta mä väitän, että Helsingissä sen takia, että täällä ne on valtapuolue, ne ei voi vaan huudella sivusta, vaan ne joutuu myös kantaa vastuuta. Ja sit mä uskon, että kun vihreissä aikaisemmin oli tilaa tämmöisille liberaaleille, vähän porvaistikin ajatteleville, niin tämän päivän vihreät on tämmöinen kiihkofeministinen puolue ja siellä ne on sijoittanut itsensä erittäin vasemmalle. Ja tavalliset sivistysporvarit ja muut, jotka tunsi ehkä viehtymystä vihreisiin, niin heidän paikkansa on kyllä kokoomuksessa ja näissäkin vaaleissa se vahvistui. Okei, nyt mun pitää mennä jatkaa mun kavereiden kanssa näitä bileitä. Meillä on siis täällä bileet sen kunniaksi, että kokoomus voitti kunnallisvaalit. Mä menen jatkamaan näitä bileitä. Kaikille teille hyvää jatkoa. Moikka! No niin, mitäs teillä oli mielessä? Niin, että me meinattiin, että ei sun tarvitse täällä yksin puhella. Että me ollaan elokapinan täällä ihan niinku valmiit käymään dialogia. Kiva. Vaikka sun kanssa, koska ehkä sä niinku kykenet toisin kuin kaikki eivät ole dialogiin valmiita, mutta et me voidaan niinku koittaa löytää jotain. Niinku okei, kiva. Teitä. Kiva, että te olette tärkeällä asialla liikkeellä ja olette sille omistautuneet. Nyt mä itse ajattelisin, että teidän viesti on tullut aika näkyvästi selväksi. Koko Suomen kansa, joka seuraa mediaa, niin tietää, että te halusitte osoittaa mieltä sen puolesta, että hallitus tekisi enemmän ilmastonmuutoksen ja luontokadon pysäyttämiseksi. Niin nyt mä ajattelen, että tämä viesti on aika lailla tullut selväksi ja te voisitte ystävällisesti siirtää teidän leirin vaikka jonnekin puistoon.